Pelicans kohtaa Jukurit tänään huippujännittävässä Game of the Monthissa Isku-areenalla. Pelicans aulan ovet aukeavat kello 16.30 ja ensimmäisen tunnin ajan happy hour. Ottelua ennakoivat Pelicans-päävalmentaja Tommi Niemelä sekä hyökkääjä Alex Haatanen. Tervetuloa Retjako Pregamein pariin. Tommi Niemelä, eilen upea voitto Turussa TPS:stä. Summaa vielä hieman tuota ottelua. Joo, pelattiin hienot kaksi erää. Että ensimmäinen erä oli meiltä aika vaikea, mutta toinen ja kolmas erä oli erinomainen. Ja oltiin pelin päällä koko ajan ja pystyttiin parantamaan pelin sisällä pelaamista ja erikoistilanteet toimi. Niin sieltä saatiin hyvä tulos ja nyt ollaan sitten täysin kiinni tässä päivässä. Tosiaan kello 18.30 tänään vastassa Jukurit, niin minkälaista iltaa ennakoit? Erittäin kova ilta, että Jukurit on tällä hetkellä sarjan kärkijoukkue. Tämä ovat pelanneet loistavan kauden ja pelaavat tosi hyvää lätkää. Että ollaan tiukkoja kamppailuja heitä vastaan pelattu, että kaksi kertaa ollaan onnistuttu voittamaan Mikkelissä, mutta kotona tuli tukkaa viime kerralla, niin lähdetään kääntämään sitä tänään. Miten nähdäänkö kokoonpanossa eilisiä muutoksia? No me ei vielä ihan olla varmoja siitä, että katsotaan tässä näin, kun saadaan tämä aamupäivä hoidot ja kaikki muut kuntoon, niin sitten me tiedetään, ketkä pelaa, mutta 18.30 siellä on lähtökohtaisesti 19 kenttäpelaajaa, ketkä on valmiit laittaa kaikkensa Turkoosin puolesta ja kaksi maalivahtia, ketkä on myöskin valmiit laittaa kaiken Turkoosin puolesta, vaikka tänään mustat paidat onkin. Alex Haatanen, kevät on kiekkoilijan parasta aikaa ja tällä hetkellä se varmastikin tuntuu tuolla Kaakolossa vai kuinka? Kyllä, että on ihan mahtava pelaaja. Sitten vielä kun täällä kotonkin katsojat on päässyt paikalle, niin se ottaa meitä varmasti vielä enemmän. Eilen erittäin kova taisteluvoitto Turussa ja tänään heti kello 18.30 vastassa Jukurit. Niin minkälaista iltaa ennakoit? No kova kiekkoilta tulee, että Jukurit on pelannut hyvää runkosarjaa. Mä uskon meihin tosi paljon, että me ollaan nyt näytetty, että me kyllä pärjätään tässä sarjassa olla yksi parhaampi joukko. Runkosarjaa 5 ottelua enää jäljellä ja pelien panokset kasvaa valtavasti koko ajan, niin tuleeko noita asioita pelaajana hirveämmin mietittyä vai keskitytäänkö joka ilta vaan siihen yksittäiseen otteluun? No se voi olla jollekin vähän henkilökohtaisesti, mitä en kauheasti mitään sarjataulukkoa katsoa. Peli kerrallaan ja sitten katsotaan mihin se riittää. Olet nyt muutaman pelin pelannut tuossa Hämäläisen ja Roineen kanssa samassa kentässä, niin kerro hieman tuosta teidän kentän pelaamisesta. No sanotaanko näitä aika helppoa on pelata, kun tietää mitä kaverit tekee. Et sen verran on kyllä tullut pelejä jo pelattu niitten kanssa. Et siinä on semmoinen itsevarmuus pelata niitten kanssa ja tieto koko ajan mitä tapahtuu. Ja sitten vielä loppuun 3 teesiä, joilla 3 pistettä jää tänään Lahteen. Otettiinko me viimeksi samalla teeseen, mitä mä annan. Tehdään enemmän maaleja kuin vastustaja.